Kuokin pelottaa vai? Aa, kuokin vähän pelottaa. Mennään sokkeloon! No sä voit mennä sokkeloon. Me odotetaan tässä. En mä halua yksin. Mitä? No kato. Sä sokkeloon. Isi, tuu mukaan sokkeloon. Mikä? Tuohon sokkeloon. Mä olen elämäni sokkeloon. Tämä on mankoa. Onkin mörkövuola. Siellä on hattivatteja. Tulen. Johtajana Vili Jokka kohta kiitää joka kokkan, joka kaikki portaat, pistää juhlataan.